Varoitus! Tämä video ei liity mitenkään Kummitusjuna-produktioon. Videon ainoa tarkoitus on houkutella teidät ostamaan lippuja kyseiseen esitykseen. Ostakaa! Emiliaa ei vahingoitettu kuvauksissa. Hei hei Interweb! Tässä teille luvattu video 5 parhaasta ideasta uudeksi kotimaiseksi musiikkiteatteriesitykseksi. Täällä hatussa on elävä some, jonka kaivamme nyt esiin ja arvomme ensimmäisen idean. Näyttelemistä rajatussa tilassa. Olkaa hyvät! Ei tässä oo tommoista repliikkiä. Toi pieras! Ei oo tommostakaan. Ja sitten toinen, joka on mukaansa tempaava esitys. Olkaa hyvät! Sepäs oli hauska. Ja sitten kolmas mustaa huumoria. Mustaa huumoria ja ilotulitusta. Sehän oli lyhyt. Sitten henkilökohtainen suosikkini, taikuutta ja jekkuja. Ja eikö olekin niin kalkkuna, että teidän korttinne on Herta Ässä? Oli! Jekun paikka. Ja maagiset taikasanat Simsala Bim! Mitäs meillä täällä löytyykään? Eikö ne olekin rouvan nimettömät? On noin sun! Mitäs minä sanoin? Lakki päähän ja se on Jekun paikka. Kiitoksia arvoisa yleisö! Seuraava esityksen grande finale, johon tarvitsenkin itse asiassa avustajan. Ihan vain pääsekseni tästä itsekin kotiin. Sitten täällä on yksi, jonka mä haluan vielä ottaa. Näyttelijät vois maalata vartalomaalilla, näin tehdä heille vaatteet. Siis, vaikka tässä ollaan näyttelijöitä, niin me ei suostuta ihan... Aika vähissä ollut meillä vissiin tuo vartalomaali. Ei oo Tuukka ihan kaikilla pääsiäinen vielä tähän aikaan vuodesta.